Heräsin taas ilman häntä. Toinen puoli sängystä pysyi kylmänä, joka muistutti jatkuvasti Mikon poissaolosta. Joka aamu oli taistelua löytää syy nousta ylös, siirtyä eteenpäin. Vaasa, kotikaupunkini, joka ennen tuntui niin täynnä elämää, oli nyt harmaa ja tyhjä paikka. Kadut, joissa kävelimme yhdessä, kahvilat, joissa nauroimme, ja puistot, joissa kävelimme, muistuttivat kaikki Mikosta. Hän oli maailmani, ja nyt, ilman häntä, olin hukassa tyhjyyteen. Heräsin valtavaan ponnistukseen, ryömin keittiöön ja keitin kupin kahvia. Voimakas tuoksu tunkeutui ympäristöön, mutta ei tuonut haluamaani mukavuutta. Katsoin ulos ikkunasta ja näin järven ohuen jääkerroksen peitossa. Talvi oli tulossa. Tuuli ulvoi ulkona ikään kuin jakaen tusinakani. Mekaanisesti pukeuduttuani puin päälleni raskaan takin ja päätin lähteä kävelylle. Tarvitsin ilmaa, jotain, joka saa minut tuntemaan eläväni. Kävelin päämäärättömästi Vaasan kaduilla yrittäen olla ajattelematta, mutta jokainen askel tuntui edellistä raskaammalta. Saappaani upposivat lumeen jättäen jalanjäljet, jotka pian pyyhkiytyisivät, aivan kuten Mikon muistot tuntuivat haalistuvan ajan myötä. Piipahdin antiikkiliikkeessä, jossa kävimme Mikon kanssa. Jokin ikkunassa pisti silmään. Se oli vanha puinen harja, jonka harjakset olivat ajan kuluttamia. Seisoin siinä ja tuijotin sitä yksinkertaista esinettä, mutta sillä tuntui olevan tarina kerrottavanaan. Se muistutti minua siitä, kun maalasin, ajasta ennen Mikkoa, ennen kaikkea tuskaa. Kävelin kauppaan melkein hetken mielijohteesta. Voinko auttaa? Kysyi palvelija, hyvännäköinen iäkäs mies. Haluaisin nähdä tuon harjan ikkunassa, vastasin ilman suurempaa vakaumusta. Hän toi harjan ja laittoi sen käsiini. Se oli kevyt, mutta sillä tuntui olevan emotionaalinen paino. Jokin sisälläni sekoitti, muistutus yksinkertaisemmista ajoista, jolloin taide oli pakoventtiilini. Sen kummemmin ajattelematta ostin harjan ja lähdin kaupasta. Harja kädessä jatkoin kävelyä. Jotenkin hän näytti ohjaavan minua, ikään kuin hän tietäisi tarkalleen, minne minun piti mennä. Saavuin pieneen puistoon, paikkaan, jossa kävimme Mikon kanssa. Istuin penkillä ja katsoin harjaa. Osasinko yhä maalata? Voisiko tämä auttaa minua selviytymään tuskasta? Päätin mennä kotiin ottamaan selvää. Kun saavuin, menin suoraan ullakolle, jossa maalin ja kankaat säilytettiin. Avasin pölyiset laatikot ja tunsin nostalgian aallon. Tuntui kuin olisin löytänyt osan minusta, joka oli unohdettu. Otin tyhjän kankaan, maalit ja ryhdyin töihin. Ensimmäiset lyönnit epäröivät, mutta pian tuttuus palasi. Maali virtasi siveltimen läpi luoden muotoja ja värejä, jotka ilmaisivat kaiken, mitä en voinut pukea sanoiksi. Maalasin tuntikausia ja annoin tuskan ja kaipauksen muuttua taiteeksi. Kun lopetin, katsoin näyttöä ja näin jotain, mitä en ollut nähnyt pitkään aikaan. Toivoa. Seuraavana päivänä tunsin selittämätöntä tarvetta mennä taas ulos. Kävelin Vaasan kaduilla uuden tarkoituksen kanssa. Halusin löytää paikan, jossa voisin jakaa taiteeni, jossa voisin ehkä löytää uuden syyn jatkaa eteenpäin. Silloin löysin Jarin gallerian. Galleria oli pieni, mutta siinä oli kodikas viehätys. Seinät oli peitetty maalauksilla, joista jokainen kertoi ainutlaatuisen tarinan. Menin ujosti sisään ja katselin uteliaana ympärilleni. Silloin Jari lähestyi. Hei, voinko auttaa jotenkin? Hän kysyy lämpimällä hymyllä. Minä. Olen Leena, vastasin, en oikein tiedä mitä sanoa. Minulla oli tapana maalata, ja äskettäin tein sen uudelleen. Voisinkohan esitellä taitani täällä? Jari katsoi minua kiinnostuneena. Tietysti, Leena. Nimeni on Jari. Haluaisin nähdä maalauksesi. Toitko niitä mukanasi? Kyllä, minulla on yksi täällä, sanoin ja näytin hänelle maalauksen, jonka olin tehnyt edellisenä päivänä. Hän skannasi näytön huolellisesti, hänen silmänsä skannaavat jokaisen yksityiskohdan. Se on kaunista, Leena. Sinulla on uskomaton lahjakkuus. Haluaisin esitellä taitanne täällä galleriassa.
Tunsin rinnassani lämpöä, jota en ollut tuntenut pitkään aikaan. Todellako? Se olisi hienoa. Varmista. Tuo huomenna lisää maalauksia. Valmistelemme teille erikoisnäyttelyn, Jari sanoi hymyillen. Kiitin häntä ja lähdin lehteriltä uuden toivon vallassa. Taide, jonka olin unohtanut, herätti minut henkiin. Vietin loppupäivän maalaten, antaen jokaisen tunteen virrata kankaalle. Kipu, kaipaus, toivo, kaikki muuttui väreiksi ja muodoiksi. Seuraavana aamuna palasin galleriaan useiden maalausten kanssa. Jari oli siellä odottamassa minua. Nämä ovat vielä vaikuttavampia, hän sanoi ihaillen työtäni. Aloitetaan näyttelyn valmistelu. Työskentelimme yhdessä koko päivän, järjestäjäistellen maalauksia ja valmistellen tilaa. Tänä aikana aloimme puhua elämästä, taiteesta ja kokemuksistamme. Jari oli kiltti ja ymmärtäväinen ihminen, ja tunsin voivani luottaa häneen. Leena, miksi lopetit maalaamisen? Hän kysyi hetken hengähdystauolla. Olen kärsinyt suuren menetyksen, vastasin ja tunsin kyhmyn kurkussani. Menetin suuren rakkauteni, Mikon. Sen jälkeen en löytänyt inspiraatiota mihinkään. Jari laittoi lohduttavan käden olkapäälleni. Otan osaa menetykseesi, Leena, mutta olen iloinen, että löysit tiesi takaisin taiteen pariin. Hänellä on uskomaton parantava voima. Nyökkäsin ja tunsin kyynelten altaan silmissäni. Kyllä, luulen, että olet oikeassa. Kun saimme gallerian valmiiksi, Jari katsoi minua tyytyväisenä hymyillen. Kaikki on valmista. Hänen näyttelynsä on huomenna. Siitä tulee varmasti menestys. Kiitin häntä uudelleen ja palasin kotiin, tuntien sekoituksen hermostuneisuutta ja jännitystä. Vietin yön maalaten lisää, yrittäen rauhoittaa mieltäni. Taiteesta oli tulossa uusi tapani käsitellä kipua, ja se antoi minulle tarkoituksen tunteen. Seuraavana päivänä Jarin galleria oli täynnä ihmisiä, jotka kaikki ihailivat maalauksia. Tunsin hermostuneisuutta nähdessäni niin monia ihmisiä katsomassa työtäni, mutta tunsin myös ylpeyttä. Mikko olisi iloinen puolestani, tiesin sen. Jari tuli luokseni rohkaisevasti hymyillen. Kaikki menee oikein hyvin, Leena. Ihmiset rakastavat hänen maalauksiaan. Sinulla on erityislahjakkuus. Kiitos, Jari, vastasin ja tunsin kiitollisuutta hänen ystävällisyydestään ja tuestaan. Silloin eräs nainen lähestyi minua uteliaana. Oletko näiden maalausten taiteilija? Hän kysyi. Kyllä, se olen minä, vastasin, edelleen hieman hermostunut. Ne ovat ihania, hän sanoi hymyillen. Sinulla on uskomaton lahja. Kiitin häntä hieman itsevarmempana. Ilta kului keskustelujen ja kohteliaisuuksien hämärtyessä, ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunsin itseni onnelliseksi. Kipu oli edelleen olemassa, mutta nyt oli jotain enemmän, jotain, joka antoi minulle toivoa. Kun näyttely päättyi, Jari tuli luokseni tyytyväisenä hymyillen. Se oli menestys, Leena. Teit upeaa työtä. Kiitos, Jari. En olisi voinut tehdä sitä ilman sinua, vastasin ja tunsin todella kiitollisuutta. Lähdin galleriasta sinä iltana kevyemmin sydämin. Mikon menetyksen tuska oli edelleen olemassa, mutta nyt oli jotain enemmän, jotain, joka antoi minulle toivoa ja tarkoitusta. Taide auttoi minua löytämään tieni takaisin elämään, ja tiesin, että jotenkin Mikko olisi aina kanssani, jokaisessa siveltimenvedossa, jokaisessa värissä, jokaisessa luomassani muodossa. Jarin galleriaan osallistumisesta tuli minulle lähes pyhä rituaali. Jokainen vierailu oli sekoitus ahdistusta ja toivoa, ikään kuin jokainen siveltimenveto kankailleni olisi yritys maalata sieluni arvet. Jari, lämpimällä ja vieraanvaraisella tavalla, esitteli minut kaikille, jotka vierailivat paikassa. Siten tapasin Annin. Anni oli paikallinen taiteilija, joka tunnettiin herkistä ja eloisista akvarelleistaan. Hänellä oli lyhyet, epäsiistit hiukset, värjätty aina eri väriseksi ja hymy, joka valaisi minkä tahansa huoneen. Heti ensimmäisestä keskustelustamme tajusin, että hän oli eräänlainen taiteellinen sielunkumppani.
Puhuimme maalaustekniikoista, väreistä ja tunteista ikään kuin olisimme tunteneet toisemme vuosia. Leena, kokeilisit joskus akvarellia, hän ehdotti eräänä iltapäivänä, kun katsoimme minun kangastani, jonka Jari oli ripustanut galleriaan. Veden keveys voi olla mielenkiintoinen kontrasti tunteiden voimakkuuteen. Pelkäsin aina, etten voinut hallita akvarellia. Tunnustin ja tunsin pienen punastumisen poskillani. Mutta ehkä minun pitäisi yrittää. Se voi olla uusi tapa ilmaista kaikkea, mitä tunnen. Täsmälleen, hän vastasi, hänen silmänsä loistivat innostuksesta. Sitähän taide on, eikö olekin? Ikuinen kokeilu. Viikkojen kuluessa Annista tuli enemmän kuin taidekaveri. Hänestä tuli uskottu, jonka kanssa saatoin jakaa tusinakani ja saavutukseni. Keskustelumme ylittivät tekniikat ja värit. Puhuimme elämästä, rakkaudesta ja menetyksestä. Anni oli myös menettänyt rakkaan ihmisen, ja surun kokemuksemme lähensivät meitä entisestään. Minusta tuntuu, että kipu ei koskaan katoa, sanoin hänelle eräänä päivänä kahvilla gallerian pienessä keittiössä. Mutta ehkä voimme muuttaa sen joksikin muuksi. Sitähän me teemme, Leena, Anni vastasi pitäen tiukasti kättäni. Muutamme kivun kauneudeksi. Se on taidetta. Jarin ja Annin tuella aloin valmistella ensimmäistä näyttelyäni. Seuraavat viikot olivat sekoitus hermostuneisuutta ja jännitystä. Vietin tuntikausia lukittuna studiooni, antaen jokaisen siveltimen vedon vapauttaa sieluni. Hän maalasi, mitä tunsi, mitä näki ja joskus uneksikin. Kankaani kuvastivat surun ja uudelleen löytämisen matkaa, molemmat voimakkaampia kuin toinen. Oletko valmis? Jari kysyi näyttelyn aattona, kun kävelimme tyhjän gallerian läpi. Seiniä koristivat teokseni, joista jokainen kertoi osan tarinastani. En tiedä, onko kukaan todella valmis tällaiseen, vastasin ja yritin piilottaa hermostuneisuuteni. Mutta mielestäni tein parhaani. Kaikki järjestyy, hän vakuutti hymyillen rohkaisevasti. Sinulla on lahjoja, Leena, ja se on vasta alkua. Näyttelyiltana galleria oli tupaten täynnä. Ihmiset kiersivät, ihailivat näyttöjä ja kommentoivat keskenään. Tunsin ylpeyden ja haavoittuvuuden sekoituksen, ikään kuin paljastaisin paitsi taiteeni myös sieluni. Anni ja Jari olivat vierelläni, tarjosivat rohkaisun sanoja ja lohduttavia hymyjä. Silloin näin Eeron. Hän seisoi yhden näyttöni edessä keskittymisen ilme kasvoillaan. Olimme olleet Eeron kanssa koulutovereita, mutta emme olleet nähneet vuosiin. Nyt hän oli tunnettu taidekriitikko, joka tunnettiin terävistä ja usein armottomista mielipiteistään. Leena, hän soitti nähdessään minut. Hän lähestyi hymyillen, joka sekoitti yllätyksen ja ihailun. En odottanut löytäväni sinua täältä. Eero, tervehdin häntä yrittäen peittää hermostuneisuuteni. Mukava nähdä sinua. Työsi on vaikuttavaa, hän sanoi ja katsoi takaisin valkokankaalle. Voimakas, sisäelinten. Olet onnistunut vangitsemaan tunteita tavalla, johon harva pystyy. Kiitos, vastasin ja tunsin helpotusta ja epäuskoa. Se merkitsee paljon, sinun suustasi. Mutta kerro minulle, hän jatkoi lävistävällä ilmeellä. Oletko valmis tutkimaan syvempiä teemoja? Paljastaa itsesi vielä enemmän taiteesi kautta. Eeron kysymys yllätti. Kaivaa vielä syvemmälle. Tunsin jo, että maalaukseni heijastivat suoraan tuskaani ja matkaani. Ehkä hän oli oikeassa. Ehkä oli enemmän tutkittavaa, enemmän paljastettavaa. Minä. Luulen niin, vastasin epäröivästi. Olen aina ajatellut, että taiteen pitäisi olla rehellinen ilmaisu siitä, mitä tunnemme. Täsmälleen, hän suostui hieman nyökkäillen. Ja sinulla on potentiaalia mennä vielä syvemmälle. Olen utelias näkemään, mitä luot tästä. Siitä illasta tuli virstanpylväs matkallani. Sain kiitosta, rakentavaa kritiikkiä ja ennen kaikkea uuden näkökulman siihen, mitä taiteeni voisi olla. Eero istutti suorasukaisella ja uhmakkaalla käytöksellään siemenen mieleeni. Tutkinko todella kaikkea, mitä pystyin?
Löytyisikö lisää kerroksia? Anni, kuten aina, oli rinnallani tarjoten tukea ja neuvoja. Sinun täytyy seurata sydäntäsi, Leena, hän sanoi, kun siistimme galleriaa näyttelyn jälkeen. Jos Eero haastoi sinut, se johtuu siitä, että hän näkee sinussa potentiaalia. Mutta vain sinä voit päättää, kuinka pitkälle haluat mennä. Tiedän, huokaisin ja tunsin päätöksen painon. Mutta luulen, että hän on oikeassa. Olen aina ollut sitä mieltä, että taiteen pitäisi olla rehellinen ilmaisu siitä, mitä tunnemme. Ehkä minun on kaivettava syvemmältä. Tee se sitten, kannusti Anni kannustavalla hymyllään. Olen täällä mitä tarvitset. Ensimmäisen näyttelyni valmistelu oli uuvuttava mutta palkitseva kokemus. Jokainen yksityiskohta, jokainen siveltimenveto, jokainen väri- ja sommitteluvalinta oli osa minua. Hermostunaisuudesta ja haavoittuvuudesta huolimatta tunsin olevani oikeilla jäljillä. Jari tarjosi tarkkaavaisella silmällään ja kokemuksellaan arvokkaita neuvoja koko prosessin ajan. Muista, Leena, taide on matka, ei määränpää, hän sanoi, kun keskustelimme kankaiden järjestelystä galleriassa. Jokainen altistuminen, jokainen kritiikki, jokainen ylistys on askel, jonka kiipeät. Tiedän, vastasin yrittäen omaksua hänen sanansa. Mutta on vaikea olla tuntematta itseään alttiiksi, haavoittuvaiseksi. Ja se on hyvä, hän sanoi hymyillen. Haavoittuvuus tekee taiteesta aitoa. Älä pelkää paljastaa itseäsi. Näyttely oli menestys. Arvostelut olivat pääosin positiivisia, ja Eeron läsnäolo toi näkyvyyttä, jota en odottanut. Mutta ennen kaikkea tunsin ottaneeni tärkeän askeleen matkallani. Löysin uudelleen paitsi intohimoni maalaamiseen, myös uuden elämäntavan, tunteen ja yhteyden muihin. Näyttelyä seuranneet päivät olivat pohdintaa ja suunnittelua. Olin päättänyt ottaa Eeron haasteen vastaan ja tutkia taiteessani syvempiä teemoja. Halusin maalata paitsi kipua, myös toivoa, muutosta, kauneutta, joka voi syntyä synkimpinäkin hetkinä. Leena, oletko valmis seuraavaan vaiheeseen? Anni kysyy yhdessä monista keskusteluistamme. Olen utelias näkemään, mitä luot täältä. Olen valmis, vastasin itse varmasti hymyillen. En malta odottaa, mihin tämä matka minut vie. Jarin, Annin ja jopa Eeron tuella minusta tuntui, että olin vihdoin löytämässä tieni. Menetyksen tuska oli edelleen olemassa, mutta taiteen kautta opin muuttamaan sen joksikin kauniiksi, joksikin, joka voisi koskettaa muita ja ehkä auttaa heitä omilla matkoillaan. Ja niin, kiinteillä vedoilla ja kirkkailla väreillä, jatkoin tarinani, sieluni, elämäni maalaamista. Galleriasta tuli turvapaikkani, pyhäkköni, jossa jokainen kangas oli uuden luvun sivu, uusi löytö, uusi tapa elää ja juhlia elämää. Hän ei ollut läheskään täysin parantunut, mutta vähitellen hän löysi etsimänsä rauhan ja onnen. Ja kun minulla oli ystäviä rinnallani ja uusi intohimo taiteeseen, tiesin olevani oikealla tiellä. Gallerian äänien murina oli vielä tuoreena mielessäni, kun seisoin siellä ja katselin maalauksiani, jotka oli järjestetty hienovaraisesti valkoisille seinille. Näyttelyö oli ollut tunteiden pyörremyrsky. Tunsin itseni sekä haavoittuvaksi että voimaantuneeksi, kuten olin alttiina, mutta myös uuden yhteisön omaksuma. Nopeaälyisellä käytöksellään ja terävillä silmillään Eero oli ollut odottamaton läsnäolija, mutta kritiikki oli osunut pohjalukemiin. Muistan selvästi sanamme. Hän lähestyy minua arvoituksellisesti hymyillen ja lyhyen hiljaisuuden jälkeen sanoi: Leena, maalauksesi ovat voimakkaita, mutta minusta tuntuu, että on vielä jotain syvempää, jota et päästä läpi. Hän pysähtyy, katse kiinnittyy minuun. Oletko ajatellut tutkia henkilökohtaisempia teemoja, kuten omaa kipua ja muutosta? Aluksi Eeron ehdotus vaivasi. Aivan kuin hän olisi lukenut sieluni ja nähnyt kaikki surun ja toivon kerrokset, jotka vielä epäröivät syntyä. Mutta mitä enemmän pohdin hänen sanojaan, sitä enemmän ymmärsin hänen sanojensa arvon. Ehkä oli aika kohdata demonini taiteen kautta. Niinpä päätin ottaa Eeron haasteen vastaan. Palasin pieneen asuntooni,
jossa maalien ja kankaiden haju sekoittui raollaan olevasta ikkunasta tulevaan kylmään tuuleen. Istuin tyhjän kankaan edessä ja harja kädessä annoin tunteideni virrata vapaasti. Jokainen siveltimenveto näytti vapauttavan palase kivustani, mutta se toi mukanaan myös osan paranemisesta. Tämän uuden sarjan varhaiset teokset olivat synkkiä, viskeraalisen kivuliaita. Maalauksia, jotka kuvasivat yksinäisyyttä, tyhjyyttä, peruuttamattoman menetyksen tunnetta. Muistan erityisesti yhden kankaan, jossa maalasin varjon peittämän naishahmon, jossa kyyneleet muuttuivat punaisiksi ja sinisiksi siveltimenvedoiksi heijastaen omaa surun matkaa. Eräänä iltapäivänä, kun olin tekemässä yhtä näistä maalauksista, Jari ilmestyi galleriaan. Hän katsoi näyttöä, sitten minua, ja sanoi hiljaa, Leena, vaikuttavaa. Annat itsesi todella tuntea, ja se näkyy työssäsi. Nyökkäsin, uppouduin edelleen luovaan prosessiin. Jarin ja Annin tuki oli korvaamatonta. He eivät ainoastaan tarjonneet minulle tilaa esitellä taitani, vaan myös vastaanottavan ja ymmärtävän ympäristön. Eräänä päivänä kävellessäni gallerian läpi minua lähestyi iäkäs nainen, jolla oli seesteinen ilme. Hänellä oli harmaat hiukset vedettynä takaisin löysään nutturaan ja silmät, jotka huokuivat hiljaista viisautta. Hän lähestyi minua ystävällisesti hymyillen ja sanoi, sinä olet varmaan Leena. Olen Helena. Hänen äänensä oli pehmeä, mutta siinä oli syvyyttä, joka kiinnitti heti huomioni. Helena alkoi puhua omista kokemuksistaan kertoen kanssani koskettavan tarinan suuren rakkautensa arvon menetyksestä. Hän kertoi, kuinka hänen kuolemansa jälkeen hän oli löytänyt lohtua kirjoittamisesta ja runoudesta, tavasta, jolla hän löysi selveytyäkseen surusta. Taide pelastaa, kultaseni. Hän sanoi, pitäen käsiäni hänen kädessään. Sen avulla voimme muuttaa kärsimyksen joksikin kauniiksi, joksikin, joka voi koskettaa muita elämiä. Yhteys, jonka tunsin Helenaan, oli välitön. Hänen sanansa resonoivat syvästi minuun, ikään kuin hän ymmärtäisi tarkalleen, mitä kävin läpi. Siitä päivästä lähtien hänestä tuli jatkuvasti läsnä galleriassa, ja keskusteluistamme tuli inspiraation ja lohdutuksen lähde. Eräänä iltapäivänä, kun olimme juomassa teetä pienessä kahvilassa lähellä galleriaa, Helena katsoi minua hellästi ja sanoi, Leena, emme koskaan lakkaa kaipaamasta rakkaitamme. Mutta ajan myötä opimme elämään tämän kaipauksen kanssa tavalla, joka antaa meille mahdollisuuden siirtyä eteenpäin. Hän pysähtyy, katse kiinnittyy minuun. Taiteesi auttaa siinä. Älä lopeta. Helenin sanat olivat kuin balsamia sielulleni. Hänellä oli ainutlaatuinen tapa muuttaa kärsimys viisaudeksi, ja hänen läsnäolonsa elämässäni oli yhä tärkeämpää. Jari, Anni, Eero ja nyt Helena. He kaikki auttoivat minua löytämään elämän kauneuden uudelleen, jopa kivun keskellä. Niinpä jatkoin Eeron innoittamana ja Helenan opastamana syvällisempien ja henkilökohtaisempien aiheiden tutkimista maalauksissani. Jokainen teos oli itse tutkiskeleva matka, sukellus sieluni syvyyksiin. Mikon menettämisen tuska ei koskaan kokonaan katoaisi, mutta taiteen kautta aloin muuttaa sitä tuskaa joksikin uudeksi, sellaiseksi, joka voisi koskettaa ja inspiroida muita ihmisiä. Erään galleriavierailuni aikana Jari lähestyi minua pilke silmäkulmassaan. Leena, olemme saaneet paljon kehuja uusista töistäsi. Ihmiset ovat todella yhteydessä heihin. Hän sanoi innostuneena. Hymyilen ja tunnen lohduttavan lämmön leviävän rintaani. Oli ilahduttavaa tietää, että taiteellani oli positiivinen vaikutus. Jokainen siveltimenveto, jokainen väri, jokainen yksityiskohta, se oli osa minua, osa matkaani. Kun juttelimme, Anni ilmestyi tuoden mukanaan eloisaa energiaa. Leena, hän huudahti halaten minua tiukasti. Olen niin ylpeä sinusta. Hänen maalauksensa ovat uskomattomia. Onnistuit todella vangitsemaan jotain syvällistä ja totta. Kiitin Annia ja tunsin kiitollisuutta hänen ystävyydestään ja tuestaan. Yhdessä rakensimme galleriaan jotain erityistä. Tila, jossa taide voisi kukoistaa, jossa tunteet voisivat vapaasti ilmaista ja jossa voitaisiin luoda uusia yhteyksiä. Eräänä iltapäivänä Helena kutsui minut käymään kotonaan.
Otin kutsun vastaan innostuneena, uteliaana tietääkseni enemmän hänen elämästään ja omista taiteellisista luomuksistaan. Saapuessani minua tervehti viihtyisä talo, joka oli täynnä kirjoja, maalauksia ja muistoja hyvin eletystä elämästä. Istu alas, Leena, sanoi Helena, osoittaa pehmeä nojatuoli. Haluan näyttää sinulle jotain. Hän toi vanhan valokuva-albumin ja alkoi selata sitä ja kertoi minulle tarinoita menneisyydestään. Jokainen valokuva oli katkelma hänen elämästään, pala palapeliä, joka muodosti kuka hän oli. Hänen sanojensa kautta saatoin tuntea hänen kaipauksensa syvyyden, mutta myös hänen henkensä voiman. Elämä koostuu sekä hyvistä että huonoista hetkistä, sanoi Helena, katsellen kuvaa Arvo. Ja taiteen kautta voimme ymmärtää näitä hetkiä. Kun kuuntelin Helenaa, tunsin sisälläni uuden tarkoituksen tunteen. Taide ei ollut vain henkilökohtaisen ilmaisun muoto, vaan myös tapa olla yhteydessä muihin, jakaa kokemuksia ja löytää merkitystä elämälle. Sinä iltana palasin asunnolleni ja aloin työstää uutta maalaussarjaa. Helenan tarinoiden ja hänen kanssani jakamansa viisauden innoittamana päätin luoda teoksia, jotka kuvastivat paitsi omaa surutyötäni, myös muiden taiteesta lohtua saaneiden tarinoita. Jokainen maalaus oli kunnianosoitus jollekin, joka oli menettänyt suuren rakkauden, mutta joka löysi tavan siirtyä eteenpäin. Värit olivat eloisampia, muodot sulavampia, ja jokaisessa kankaassa oli toivon tunne. Huomasin, että taiteen avulla en voinut vain parantaa itseäni, vaan myös tarjota lohtua ja inspiraatiota muille. Näitä uusia teoksia työstäessäni tunsin kasvavaa yhteyttä Helenaan. Hänestä oli tullut minulle mentori, joku, joka opasti minua tunnemyrskyjen läpi ja auttoi minua löytämään valon tunnelin päässä. Hänen viisautensa ja ystävällisyytensä olivat kuin majakka, joka valaisi tieni ja osoitti minulle, että kivusta huolimatta elämä voisi silti olla kaunista ja merkityksellistä. Myös yhteys Jarin, Annin ja Eeron kanssa vahvistui päivä päivältä. Yhdessä loimme taiteilijoiden ja ystävien yhteisön, paikan, jossa voimme jakaa intohimomme, tukea toisiamme ja löytää iloa elämän pienistä asioista. Jarin galleriasta oli tulossa enemmän kuin vain taiteen esittelytila. Se oli muuttumassa turvapaikaksi, paranemisen ja uudistumisen paikaksi. Eräänä iltapäivänä, kun keskustelimme uuden näyttelyn yksityiskohdista, Eero lähestyi minua hymyillen. Leena, teet upeaa työtä, hän sanoi. Hänen maalauksensa koskettavat ihmisiä tavoilla, joita et voi edes kuvitella. Kiitin Eeroa ja tunsin kiitollisuutta hänen kannustuksestaan ja tuestaan. Hän oli ollut katalysaattori tälle uudelle vaiheelle taiteellisella matkallani, ja hänen sanansa inspiroivat minua edelleen tutkimaan uusia näköaloja. Elämän edetessä tajusin, että taiteen ja uusien ystävyyssuhteiden kautta aloin löytää olemassaololleni uuden merkityksen. Mikon menetyksen tuska oli edelleen läsnä, mutta nyt mukana oli toivon ja uudistumisen tunne. Olin oppinut, havahduin siihen, että sade jyskytti pienen asuntoni ikkunaa Vaasassa. Harmaa taivas heijasti mielialaani, mutta samalla tunsin toivon pilkahduksen. Se oli päivä, jolloin melankolia tuntui syleilevän koko kaupunkia, mutta tiesin, että jokin sisälläni muuttui. Siitä lähtien, kun aloin maalata uudelleen, tunsin, että osa minusta syntyy uudelleen. Sinä aamuna kahvia juodessani ajattelin Helenan vierailua galleriassa. Hän oli nainen, jolla oli harmaat hiukset ja silmät, jotka näyttivät sisältävän 1000 tarinaa. Keskustelumme hänen suuren rakkautensa menettämisestä kosketti minua syvästi. Tavallaan tunsin löytäneeni sielunkumppanin kivun ja sietokyvyn suhteen. Helena ja minä aloimme tavata säännöllisesti galleriassa. Keskustelumme olivat aina syvällisiä, täynnä pohdintoja elämästä, rakkaudesta ja taiteesta. Kipu ei katoa, Leena, hän sanoi kerran katsellessaan yhtä maalaustani. Mutta voimme tehdä siitä jotain kaunista. Eräänä iltapäivänä istuessamme pienessä kahvilassa gallerian vieressä Helena katsoi minua vakavalla tuulella. Leena, sinun on tiedettävä jotain. Jari on taloudellisissa vaikeuksissa. Galleria saattaa joutua sulkemaan ovensa. Sydämeni upposi, kun kuulin nuo sanat. Jarin galleriasta oli tullut minulle turvapaikka,
Paikka, josta löysin paitsi tilan taiteelleni, myös ystäviä, jotka alkoivat täyttää Mikon menetyksen jättämää tyhjiötä. Emme voi antaa sen tapahtua, Helen. Meidän on tehtävä jotain. Helena hymyili kevyesti ja pilke silmäkulmassa sanoi, minulla on idea. Järjestetään hyväntekeväisyystapahtuma. Keräämme paikallisia taiteilijoita ja keräämme varoja gallerian pelastamiseksi. Ideasi täytti minut päättäväisyydellä. Juoksin galleriaan ja löysin Jarin juttelemassa Annin ja Eeron kanssa. Meidän on puhuttava, sanoin ja yritin hillitä äänessäni olevaa ahdistusta. Helena kertoi gallerian tilanteesta. Meillä on suunnitelma. Jari huokaisi väsyneen mutta uteliaan näköisenä. Mitä sinulla on mielessäsi? Selitin hyväntekeväisyystapahtuman idean. Aina innostunut Anni tarjoutui heti auttamaan kaiken järjestämisessä. Tunnen paljon paikallisia taiteilijoita, jotka haluaisivat osallistua, hän sanoi. Voimme pitää ryhmänäyttelyn ja huutokaupata teokset. Eero lisäsi kriittisellä mutta aina rakentavalla silmällään. Voimme kutsua mukaan taidekriitikkoja ja toimittajia. Tämä antaa gallerialle näkyvyyttä ja, kuka tietää, houkuttelee uusia sijoittajia. Ystävieni tuen rohkaisemina aloimme suunnitella tapahtuman jokaista yksityiskohtaa. Maalasin päiväkausia uusia teoksia, yritin vangita kaikki tunteeni ja epätoivoni ja muuttaa kaiken väreiksi ja muodoiksi. Kävimme Annin kanssa useiden paikallisten taiteilijoiden luona kertomassa asiastamme ja pyytämässä heidän panostaan. Vastaus on ollut ylivoimaisesti myönteinen. Kaikki halusivat auttaa. Tapahtumapäivänä galleriassa oli vilkasta. Seiniä koristi eklektinen sekoitus taideteoksia, joista jokainen kertoo ainutlaatuisen tarinan. Kiersimme Helenan kanssa vieraiden joukossa, selitimme palasia ja kerroimme tarinoita. Silmin nähden liikuttunut Jari kiitti kaikkia paikalla olleita. Leena, tämä on mahtavaa, hän sanoi kädestäni pitäen. En tiedä, miten kiittää teitä kaikkia. Ei tarvitse kiittää, Jari, vastasin hymyillen. Galleria on koti meille kaikille. Emme voi antaa hänen eksyä. Vieraat alkoivat saapua ja täyttivät lehterän käsin kosketeltavalla energialla. Anni, aina juhlien henki, oli kaikkialla yhtä aikaa ja piti huolen, että kaikki sujui ongelmitta. Eero puhui vaikuttavalla läsnäolollaan kriitikoille ja toimittajille edistäen gallerian merkitystä Vaasan taideyhteisölle. Väkijoukossa näin Helenan eläväisessä keskustelussa iäkkään pariskunnan kanssa. Hänen silmänsä loistivat innostuksesta, ja vilpitön hymy valaisi hänen kasvonsa. Tiesin, että tapahtuma merkitsi hänelle yhtä paljon kuin minulle. Lähestyessäni kuulin Helenan sanovan, taiteella on voima muuttaa meidät, parantaa meidät. Tämä galleria on sen symboli. Huutokauppa alkoi, ja tunsin kylmyyttä vatsassani nähdessäni taitani esillä. Jokainen heitto oli sekoitus hermostuneisuutta ja toivoa. Kun yksi maalauksistani myytiin merkittävällä summalla, tunsin kyyneleet silmissäni. Kyse ei ollut vain rahasta, vaan sen tunnustamisesta ja vahvistamisesta, että taiteeni kosketti ihmisiä. Onneksi olkoon, Leena, Eero sanoi ja lähestyi vilpitön hymyillen. Taiteesi on voimakasta. Olet todella vanginnut matkasi ytimen. Kiitos, Eero, vastasin syvästi kiitollisena. En koskaan uskonut, että tähän päädyttäisiin. Kiitän teitä kaikkia siitä, että uskoitte minuun. Tapahtuma jatkui yöhön, ja tunnelma oli juhlallinen. Silmin nähden helpottunut Jari ilmoitti, että tapahtuman onnistumisen ansiosta galleria pelastui. Suosionosoitukset ja ilon huudot kaikuivat huoneen läpi, ja tunsin onnen aallon ympäröivän minut. Tapahtuman jälkeen, kun kaikki alkoivat hyvästellä, Helena lähestyi minua. Leena, olen niin ylpeä sinusta. Olet muuttanut tusinakasi joksikin todella kauniiksi. Pidin hänen käsiään, tunsin syvän yhteyden ja kiitollisuuden. En olisi pystynyt siihen ilman sinua, Helen. Annoit minulle voimaa jatkaa eteenpäin. Seuraavina päivinä galleria oli vilkkaampi kuin koskaan. Yhteisnäyttely houkutteli uusia kävijöitä, ja positiivinen energia tuntui tarttuvan kaikkiin. Jari,
Anni, Eero ja minä olimme yhtenäisempiä kuin koskaan ja työskentelimme yhdessä gallerian menestymisen varmistamiseksi. Ajan kuluessa tajusin, että tusinakani oli muuttumassa. Tunsin edelleen Mikon poissaolon, mutta jotenkin taide ja uudet ystävyyssuhteet täyttivät sen tyhjiön. Tunsin kiitollisuutta siitä, että olen löytänyt uuden tarkoituksen, uuden tavan elää ja nauttia kauneudesta ympärilläni. Eräänä iltapäivänä, kun maalasin pienessä ateljeessani, Helena ilmestyi salaperäinen hymy. Leena, minulla on sinulle yllätys, hän sanoi kirjekuorta pidellen. Katsoin häntä uteliaana ja hieman pelokkaana. Mikä se on? Se on jotain mielestäni sinun täytyy nähdä, hän vastasi ja ojensi minulle kirjekuoren. Vapisevin käsin avasin kirjekuoren ja löysin kirjeen. Kun luin ensimmäiset rivit, tunsin tunteiden vyöryn ympäröivän minut. Se oli Mikon viesti, joka oli kirjoitettu vähän ennen hänen kuolemaansa. Hän suunnitteli minulle yllätyksen, jota en saanut koskaan tietää. Katsoin Helenaa, silmät täynnä kyyneleitä. Suunnitteliko hän tämän minulle? Helena nyökkäsi lämpimän hymyn kera. Kyllä, Leena, on aika selvittää, mitä hän jätti sinulle. Kilvoittelevalla sydämellä tajusin, että se menetyksestä ja kivusta alkanut matka johdatti minut kohti jotain uutta, jota Mikko oli valmistellut niin suurella rakkaudella. Ystävieni ja mentorieni rinnalla tiesin olevani valmis kohtaamaan tämän uuden löydön. Hämärän valo tunkeutui varovasti gallerian ikkunoiden läpi ja maalasi seinät kultaisilla ja vaaleanpunaisilla sävyillä. Tilaisuus oli alkamaisillaan ja tunsin vilkkaan energian tulevan salin joka kolkasta. Se oli ratkaiseva hetki meille kaikille, erityisesti Jarille, joka taisteli pitääkseen elossa gallerian, josta oli tullut monien paikallisten taiteilijoiden, myös minun, turvapaikka. Anni oli vierelläni säätämässä näyttelyiden viimeisiä yksityiskohtia. Hän oli jatkuva ja lohduttava läsnäolo, aina ystävällinen sana ja rohkaiseva hymy. Onko kaikki valmista, Leena? Hän kysyy, hänen äänensä pehmeä ja täynnä odotuksia. Kyllä, luulen niin. Olen hieman hermostunut, mutta luotan siihen, että kaikki järjestyy. Vastasin yrittäen piilottaa sisälläni pyörineet tunteiden pyörteet. Jari, aina täydellinen isäntä, kiersi salin ja tervehti vieraita, kun heitä alkoi saapua. Hän näytti kevyemmältä, ikään kuin uusi toivo olisi keventänyt osan harteillaan kantamastaan painosta. Leena, Anni. Aiotko seistä tässä koko yön vai nautitko juhlista? Hän vitsaili ja lähestyi leveästi hymyillen. Olemme tulossa, Jari, Anni vastasi nauraen. Nautimme vain näkymästä. Hymyilin ja tunsin sydämeni lämpimänä. Siinä illassa oli jotain maagista, tunne, että meitä kaikkia yhdisti suurempi tarkoitus. Eero saapui pian tämän jälkeen mukanaan hienostunaisuuden ja karisman auransa. Leena, Annie, Jari. Näyttää siltä, että olette onnistuneet tekemään tästä galleriasta todellisen kulttuurisen kohtaamispaikan. Olen vaikuttunut, hän sanoi, silmät loistivat ihailusta. Kiitos, Eero. Mutta kaikki tämä oli mahdollista vain sinun ansiostasi, vastasin ja tunsin kiitollisuutta. Eero oli ollut ankara kriitikko, mutta myös arvokas mentori, joka kannusti minua tutkimaan sieluni syvyyksiä taiteen kautta. Vieraiden jatkaessa saapumistaan saatoin nähdä Helenan ylittävän salin seesteisellä eleganssillaan. Hän lähestyi minua pitäen käsiäni hellästi. Leena rakas, olen niin ylpeä sinusta. Tämä tapahtuma on todellinen kunnianosoitus ystävyyden ja taiteen voimalle, hän sanoi silmät täynnä hellyyttä. Kiitos, Helena. Ilman sinua en olisi täällä tänään. Viisautesi ja tukesi ovat olleet minulle perustavanlaatuisia. Vastasin ja tunsin tunteen ylitsevuotavan. Ilta kului lumoavaan tahtiin. Ihmiset juttelivat eloisasti, ihailivat esillä olevia teoksia ja tekivät anteliaita lahjoituksia galleriaan. Olin haltioissani seuratessani, kuinka taiteella oli voima tuoda ihmiset yhteen ja luoda jotain kaunista myös vastoinkäymisten keskellä. Yhdessä vaiheessa Jari nousi väliaikalavalle pitämään puheen. Rakkaat ystävät, tämä ilta on enemmän kuin hyväntekeväisyystapahtuma. Se on osoitus siitä,
mitä voimme saavuttaa, kun työskentelemme yhdessä, kun uskomme toisiimme. Galleria on unelma, jonka jaan teidän kaikkien kanssa, ja tänään todistimme, että tämä unelma voi elää edelleen. Kiitos kaikille, että olette täällä ja ehdottomasta tuestanne, hän sanoi, hänen äänensä tukehtui tunteesta. Suosionosoitukset kaikuivat läpi salin, ja tunsin syvää yhteyttä kaikkiin siellä oleviin. Tuntui kuin hetken aikaa kaikki sydämemme olisivat lyöneet yhteen. Myöhemmin, kun vieraat alkoivat hajaantua, huomasin miettiväni matkaani siihen pisteeseen. Mikon menetyksen tuska oli yhä olemassa, mutta nyt oli toisin. Tuntui, että taiteen ja uusien ystävyyssuhteiden kautta muutin sen tuskan joksikin kauniiksi ja merkitykselliseksi. Jari lähestyi tyytyväisenä hymy kasvoillaan. Leena, olit mahtava tänään. Emme olisi voineet tehdä sitä ilman sinua, hän sanoi vilpittömästi. Tein vain sen, minkä pystyin, Jari. Me kaikki työskentelemme yhdessä, jotta tämä olisi mahdollista, vastasin nöyrtyneenä hänen sanoistaan. Anni ja Eero tulivat mukaan, ja heidän ilmeensä heijastivat aikaansaamisen tunnetta ja yhteistä iloa. Se oli ikimuistoinen ilta. Luulen, että meillä kaikilla on nyt vähän läheisempi olo, Anni sanoi katsellen ympärilleen hymyillen. Kyllä, ja se on tärkeintä, myönsi Eero nyökkäillen. Yhtäkkiä Helena lähestyi kirjekuori käsissään. Leena, löysin tämän gallerian postilaatikosta. Näyttää siltä, että se on sinulle, hän sanoi ja ojensi minulle kirjekuoren uteliaalla ilmeellä. Otin kirjekuoren ja tunsin odotusta. Kiitos Helena. Katson, mikä se on, vastasin ja avasin sen varovasti. Sisällä oli käsinkirjoitettu kirje. Kun aloin lukea, tunsin sydämeni pamppailevan. Sanat näyttivät tanssivan sivulla paljastaen totuuden, jota en olisi koskaan voinut kuvitella. Se oli viesti, joka yhdisti minut suoraan Mikon menneisyyteen ja toi esiin hätkähdyttävän paljastuksen. Leena, onko kaikki hyvin? Jari kysyi huomioaten hämmästyneen ilmeeni. Kyllä, se vain on niin. Tämä kirje. Se paljastaa Mikosta jotain sellaista, mitä en koskaan tiennyt, vastasin yrittäen vielä käsitellä tietoa. Anni laittoi kätensä olkapäälleni ja tarjosi hiljaista tukeaan. Jos tarvitset meitä, olemme täällä, hän sanoi, hänen äänensä täynnä ymmärrystä. Katselin ympärilleni ystäviäni, joista oli tullut uusi perheeni. Tiesin, että riippumatta siitä, mitä kirje sisälsi, en ollut enää yksin. Tuo hetki oli voimakas muistutus siitä, että vaikeimmissakin olosuhteissa elämä voi yllättää meidät uusilla kauneuden ja ilon muodoilla. Kiitos Kavret. Tarvitsen aikaa sulatella tätä. Mutta tiedä, että olen ikuisesti kiitollinen teille kaikille, hän sanoi ja tunsi sekoituksen tunteita. He nyökkäsivät ymmärtäen, että tämä oli henkilökohtainen hetki minulle. Kun vetäydyin hieman etsimään rauhallista paikkaa, jossa voisin lukea kirjeen tarkemmin, tajusin, että kaikista menetyksistä ja haasteista huolimatta elämäni muuttui odottamattomilla ja upeilla tavoilla. Löysin hiljaisen nurkan galleriasta ja istuin alas ja hengitin syvään ennen kuin jatkoin kirjeen lukemista. Niin huolella ja rakkaudella kirjoitetut Mikon sanat tuntuivat ylittävän ajan ja tilan tavoittaakseen minut siinä hetkessä. Hän oli suunnitellut minulle jotain erityistä, mitä en ollut koskaan tiennyt. Tunsin kyyneleen valuvan kasvoilleni, mutta tällä kertaa se oli kiitollisuuden ja toivon kyynel. Kun luin kirjeen loppuun, suljin silmäni hetkeksi ja iämin kaiken, mitä Mikko oli halunnut kertoa minulle. Hänen viestinsä oli voimakas muistutus siitä, että todellinen rakkaus ei koskaan katoa kokonaan. Se pysyy kanssamme ja muokkaa elämäämme tavoilla, joita emme ehkä koskaan täysin ymmärrä. Palasin sinne, missä ystäväni olivat, ja päätin jakaa ilmestyksen heidän kanssaan. Minulla on kerrottavaa. Mikko jätti minulle yllätyksen, jonka hän suunnitteli ennen lähtöään. Ja luulen, että se tulee muuttamaan elämäämme tavalla, jota en voi edes kuvailla, sanoin ja tunsin, että jännitys ja uteliaisuus kasvavat minussa. He katsoivat minua odottavasti, valmiina tukemaan minua millä tahansa matkalla. Tiesin, että heidän rinnallaan voisin kohdata mitä tahansa.
Elämä oli antanut minulle uusia yhteyksiä, uusia kauneuden ja ilon muotoja, ja olin valmis omaksumaan kaiken avoimella sydämellä. Sinä iltana, kun galleria tyhjeni ja hiljaisuus valtasi tilan, tunsin sisäisen rauhan, jota en ollut kokenut pitkään aikaan. Menetyksen tuska oli vielä todellista, mutta nyt se kietoutui toivoon ja kiitollisuuteen. Ja niin, sydän täynnä tunteita, valmistauduin matkani seuraavaan vaiheeseen tietäen, että taide, rakkaus ja ystävyys ohjaavat minua edelleen ja muuttavat elämääni yllättävillä ja upeilla tavoilla. Kirje oli käsissäni, enkä voinut uskoa lukemaani. Mikko oli lähtönsä jälkeenkin jättänyt minulle jotain. Hän suunnitteli jotain ennen traagista kuolemaansa. Sydämeni hakkasi, kun kyyneleet vierivät pitkin kasvojani. Miten hän saattoi olla niin varovainen, vaikka tiesi aikansa loppuvan? Sitä oli vaikea ymmärtää, mutta samalla tunsin rakkauden ja kaipauksen aallon, joka ympäröi minut kuin lämmin huopa kylmänä talviiltana. Halusin nähdä sen omin silmin. Minun piti selvittää, mikä tämä yllätys oli, jonka Mikko oli minulle valmistanut. Kerroin uutisen Jarin, Annin, Eeron ja Helenan kanssa, ja he olivat kaikki erittäin kannustavia ja halukkaita seuraamaan minua tällä matkalla. En voisi pyytää parempia ystäviä. Seuraavana aamuna lähdimme kirjeessä kuvatulle mökille. Matka oli sekoitus ahdistusta ja odotusta. Auto oli hiljainen, jokainen meistä eksyy omiin ajatuksiinsa. Vieressäni istunut Helena piti kädestäni kiinni ja tarjosi hiljaista lohtua. Kun lopulta saavuimme mökille, minuun asettui rauhan tunne. Se oli kaunis paikka, jota ympäröivät korkeat puut ja rauhallinen järvi. Se tuntui kohtaukselta maalauksesta, liian täydelliseltä ollakseen totta. Jari rikkoi hiljaisuuden ensimmäisenä. Leena, tämä on mahtavaa. Mikko todella tiesi, mitä teki. Nyökkäsin, enkä löytänyt sanoja. Kävelin kohti talon ovea kädet täristen, kun käänsin kahvaa. Sisustus oli viihtyisä, maalaismaisilla huonekaluilla ja takka, joka näytti kutsuvan meidät istumaan sen ympärille. Mutta se, mikä kiinnitti huomioni eniten, oli studio. Suuri olohuone, jossa on valtavat ikkunat, jotka päästävät luonnonvaloa sisään ja valaisevat joka nurkan. Oli maalaustelineitä, maaleja, siveltimiä ja keskeneräisiä maalauksia. Eero, katso tätä, Anni sanoi ja viittasi maalaukseen, joka näytti jääneen kesken. Hän valmisteli kaikkea sinulle, Leena. Silmäni täyttyivät jälleen kyynelistä. Kävelin kehykseen ja kosketin kangasta tuntien karkean tekstuurin sormieni alla. Sen vieressä oli kirje, jossa nimeni oli kirjoitettu Mikon erehtymättömällä käsialalla. Rakas Leena, aloin lukea ääneen, ääneni tukehtui tunteesta. Jos luet tätä, se tarkoittaa, että en ole enää rinnallasi. Mutta haluan sinun tietävän, että rakkauteni sinua kohtaan ei koskaan kuole. Tämä talo, tämä studio, on lahjani sinulle. Paikka, jossa voit löytää rauhaa, inspiraatiota ja jatkaa rakastamasi taiteen luomista. Olen aina uskonut lahjakkuuteesi ja tiedän, että teet täällä hienoja asioita. Kaikella rakkaudella, Mikko. Kun lopetin lukemisen, tunsin painon nousevan harteiltani. Mikko oli antanut minulle tarkoituksen, uuden syyn jatkaa. Katsoin ystäviäni, jotka olivat kaikki silmin nähden liikuttuneita. Leena, Helena sanoi pehmeästi, tämä on erityinen paikka. Turvapaikka, jossa voit parantua ja kasvaa. Mikko tiesi, kuinka paljon se merkitsisi sinulle. Jari laittoi kätensä olkapäälleni. Et ole yksin, Leena. Olemme kaikki täällä sinua varten. Autamme sinua muuttamaan tämän paikan joksikin hämmästyttäväksi. Anni hymyili silmät loistaen innostuksesta. Voimme tehdä työpajoja, näyttelyitä ja jopa tuoda muita taiteilijoita inspiroitumaan tänne. Siitä tulee ihanaa. Eero nyökkäsi. Tällä paikalla on uskomaton potentiaali. Ja sinun lahjakkuudellasi, Leena, tiedän, että teet tästä todellisen taiteellisen turvapaikan. Tunsin kiitollisuuden aallon tulvivan sydämeeni. Kiitos teille kaikille. Mikko jätti tämän lahjan minulle, mutta koen, että se on meille kaikille.
Muutetaan tämä yhdessä. Vietimme loppupäivän tutustumalla taloon ja tekemällä suunnitelmia. Jokainen nurkka tuntui olevan Mikon tarkkaan harkitsema, henkilökohtaisilla kosketuksilla, jotka saivat minut tuntemaan hänen läsnäolonsa. Löysimme lisää kirjeitä ja pieniä muistoesineitä, jotka hän oli jättänyt, ja jokainen toi hymyn kasvoilleni ja vahvisti haluani kunnioittaa hänen muistoaan. Yön pimetessä sytytimme takan ja keräännyimme hänen ympärilleen. Jaoimme tarinoita, nauroimme ja itkimme yhdessä. Aivan kuin Mikko olisi ollut siellä kanssamme, hänen läsnäolonsa tuntui jokaisessa naurussa, jokaisessa kyyneleessä. Leena, Eero sanoi rikkoen hiljaisuuden, siitä on kauan, kun olen nähnyt sinut niin onnellisena. Mikko tiesi tarkalleen, mitä teki. Nyökkäsin ja tunsin rauhan, jota en ollut tuntenut pitkään aikaan. Kyllä, hän tiesi. Lupaan hänelle ja teille kaikille, että teen tästä paikasta jotain erityistä. Ei vain minulle, vaan kaikille, jotka tarvitsevat paikan saada yhteys taiteeseen ja itseensä. Ani hai majalai ja nastille sensa. Mikolle ja valoisalle tulevaisuudelle, joka on edessä. Nostimme kaikki lasimme ja kohotimme Maljan miehelle, joka oli poissa ollessaankin yhdistänyt meidät niin syvällä ja merkityksellisellä tavalla. Seuraavat päivät olivat sekoitus kovaa työtä ja puhtaan ilon hetkiä. Jari, jolla on kokemusta gallerian johtamisesta, auttoi järjestämään tilan toimivalla ja inspiroivalla tavalla. Anni toi luovuutensa ja energiansa sisustamalla studion omilla tyillään ja kannustamalla muita taiteilijoita samaan. Eero auttoi kriittisellä ja asiantuntevalla silmällään valitsemaan parhaat teokset näytteille ja suunnittelemaan tapahtumia, jotka kiinnittäisivät huomion uuteen taiteelliseen turvapaikkaamme. Viisaudellaan ja kärsivällisyydellään Helenasta tuli jatkuva ja rauhoittava läsnäolo. Hän auttoi minua käsittelemään epävarmuuden ja epäilyksen hetkiä, muistuttaen aina taiteen arvosta ja rakkaudesta, jota Mikko tunsi minua kohtaan. Hänestä tuli enemmän kuin ystävä. Hän oli mentori ja toinen äiti. Eräänä päivänä, kun olimme kaikki koolla ateljeessa, Eero ehdotti jotain, mikä yllätti minut. Leena, miksi emme tekisi avajaisnäyttelyä teoksistasi? Jotain, joka näyttää matkasi, tusinakasi, uudelleen löytösi. Istuin hetken hiljaa ja mietin ajatusta. Minä. En tiedä, olenko valmis siihen, myönsin. Se on jotain hyvin henkilökohtaista. Helena hai majalai lempisti. Juuri siksi se on niin voimakas. Hänen taiteellaan on ainutlaatuinen tapa koskettaa ihmisiä. Tarinasi jakaminen voi auttaa muita löytämään oman voimansa. Jari nyökkäsi. Olen samaa mieltä. Ja sitä paitsi, se on tapa kunnioittaa Mikkoa ja kaikkea, mitä hän on tehnyt hyväksesi. Tunsin tunteiden vyöryn ja samalla kasvavan päättäväisyyden. Hyvä, tehdään se. Näytetään maailmalle taiteen ja rakkauden voima. Näyttelyn valmistelut alkoivat välittömästi. Anni ja Jari auttoivat valitsemaan parhaat palat, kun taas Eero hoiti levittämisen ja organisoinnin. Helena seurasi minua joka askeleella ja tarjosi tukeaan ja rohkaisuaan. Näyttelypäivänä mökki oli täynnä elämää. Taiteilijat, kriitikot, ystävät ja tuntemattomat tulivat katsomaan, mitä olimme luoneet. Atelier, joka oli aikoinaan vain Mikon unelma, oli nyt täynnä värejä, tunteita ja tarinoita. Kävelin avaruudessa ja tarkkailin ihmisten reaktioita teoksiini. Jokainen maalaus oli osa minua, tuskan, kaipauksen, mutta myös toivon ja uudelleen löytämisen ilmentymä. Leena, Jari sanoi lähestyessään minua, se on mahtavaa. Olet onnistunut muuttamaan tusinakasi joksikin niin kauniiksi ja inspiroivaksi. Hymyilen ja tunnen oloni kevyemmäksi kuin koskaan. En olisi pystynyt siihen ilman sinua. Tämä paikka, tämä näyttely, on kaikkien rakkauden ja tuen tulos. Anni tuli mukaan viinilasi kädessä. Ja tämä on vasta alkua. Meillä on niin paljon ideoita, niin monia tulevaisuuden suunnitelmia. Mikko olisi sinusta ylpeä, Leena. Annin sanat lämmittivät sydäntä. Toivon niin. Ja toivon, että voimme jatkossakin luoda, inspiroida ja olla yhteydessä muihin taiteen kautta. Eero,
joka jutteli joidenkin kriitikoiden kanssa, tuli luoksemme. Leena, näyttelysi on menestys. Kaikki ovat iloisia hänen työstään. Ja mikä tärkeintä, he tuntevat jokaisen teoksen taustalla olevan tunteen. Katsoin ystäviäni ja tunsin kiitollisuutta. Kiitos teille kaikille. Tämä on vasta uuden matkan alku. Olen iloinen, että saan heidät rinnalleni. Ilta jatkui naurulla, keskusteluilla ja uusilla yhteyksillä. Jokainen studioon astunut jätti vähän itsestään ja otti vähän meistä. Mikko oli jotenkin läsnä jokaisessa yksityiskohdassa, jokaisessa siveltimenvedossa. Kun viimeinen henkilö lähti ja ilta päättyy, kokoonnuimme takan ääreen uupuneina mutta onnellisina. Me teemme sen, Jari sanoi tyytyväisenä hymyillen.